Moi, eli tässä videossa mä näytän mun tanssin ja näin, koska mä haluaisin nyt näyttää mitä mä teen tai miten mä tanssin, mutta mä vaan keksin tän, joten seuratkaa mua tässä dubella. Vanilla Oljakka video kanavan nimi. Luultavasti joo, toivotaan niin. Mutta sori, että mä teen tän tällaisessa autotallissa. Se ei todellakaan varmaan haittaa. Ja jos täällä ei ole tarpeeksi valoa, niin mä en tiedä miksi. Mä olisin voinut tehdä tän ulkonakin, mutta kun radio on täällä, tuolla noin, ja siksi. Joten mä laitan nyt jotain, jos sieltä tulee musiikkia. Ja peukut ylös. Lopeta. Ja peukut ylös, muistakaa. Oi vittu, Eevi! Anteeksi toi, mut se ei varmaan haittaa. Tässä menee ikuisuus. Mä en tiedä miksi mulla on tää kauhea mekko. Se oli muuten se mun pikkusisko, niin ettei varmaan haittaa. Mä vihaan tätä radioa, kun sieltä ei ikinä tuu musaa. Tai tulee sieltä kyllä musaa, mutta ei se haittaa. Hiihaa! Tää meni nyt silleen sivuttain. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Nähdään seuraavassa videossa. Mua.